Tervetuloa Kympin lasten kokemuksia podcastiin. Minun nimi on Anu-Tikka ja mulla on vieraana täällä Sami, Harri ja Elina. Tänään keskustellaan niistä vanhempien kokemuksista, jotka on ollut läsnä silloin, kun teidän lapsenne on sairastunut. Mä ajattelin, että haluaisitko te ihan aluksi kertoa siitä, että mitä tapahtui? Millaista se elämä oli siinä kohtaa, kun saitte tietää, että lapsi sairastui? Kuinka mä kertoisin? Aikamoinen romahdus se oli. Vaimoni tiesi tästä enemmän. Hän oli tutkinut jo näiden termien kautta, että mikä tauti tässä voisi olla kyseessä. Ja hänelle se selkisi heti, mutta mä en ymmärtänyt siitä. Mä en voinut edes kuvitella, että meidän perhe kokisi tällaisen niin kuin sairauden. Joo. Minkä ikäinen teidän lapsi silloin oli? Elsa oli 10-vuotias silloin. Mm. Ja. Eli hän oli niin kuin 4. luokkalainen. Joo, kyllä. Ja sitten se selvisi mulle itsellekin vasta, että kun vaimo sen selvitti, että mikä tämä tauti on kyseessä, näin tässä nyt on vaan käyty. Mm. Ja hän siis sairasti syöpää. Joo, kyllä. Tämä immusolmukesyövän. Joo. Ensimmäisellä viikolla, kun tyttären ja vaimo meni sairaalaan, niin mä yritin käydä vielä töissä, mutta eihän mun työteossa tullut yhtään mitään. Mä kuljin työmaalla niin kuin, en oikein saanut työstä mitään kiinni. Mä oon itse niin kuin rakennuksilla töissä, liikkuva työ. Ja en pysty olemaan ryhmän mukana niin oikeastaan sen millään lailla sen ensimmäisen viikon aikana, kunnes sitten se meni siihen pisteeseen, että mulla oli pakko sitä mennä työterveyden kautta ja hakea sitten niin kuin sairaslomaa siihen. Kyllä. Psyykkisesti tosi rankka tilanne. Joo, kyllä. Oli se. Mites teillä, Elina? Alisahan sairastui syöpään 10-kuisena. Ja se oli sellainen, että mä olin kotona vielä lapsen kanssa tosiaan ja ei oikeastaan ollut mitään huolta ja oltiin oltu lomamatkalla ja neuvolassa oli vaan oltu niin kuin mainittu sellaisesta, että kannattaisi käydä tarkistamassa silmistä karsastuksen takia. Että ei oikeastaan ollut mitään semmoista vakavaa huolta lapsen terveydessä. Ja sitten siinä silmälääkärin käynnillä, kun niin kuin kokonaisuus muuttui yhtäkkiä tosi vakavaksi ja ihan niin kuin jotenkin ensin ei tietenkään tiedetty, että mistä on kysymys, mutta se jo pelästytti se silmälääkärin lausunto ja sitten lähtikin asiat vyörymään niin kuin päivä toisensa jälkeen vaan kauheampaan niin kuin vakavampaan suuntaan. Et ensin kuviteltiin, että on kysymys vakavasta silmäsairaudesta ja sen jälkeen alkoi selviämään, että onkin vakavasti henkeä uhkaavasta sairaudesta kysymys. Niin kyllähän siinä niin kuin ensin murehdittiin, että lapsi saattaa sokeutua ja sen jälkeen tajuttiin yhtäkkiä, että lapsihan saattaakin kuolla tai todennäköisesti kuolee. Että tämä oli meidän ennuste, että ei ollut oikeastaan annettu mitään toivoa, että tavallaan niin kuin päivä päivältä diagnoosi paheni. Että tämä tapahtui ihan muutamassa päivässä. Että tavallaan niin kuin muutamassa päivässä, että aina kun sä yritit yhden päivän aikana jollain lailla ryhdistäytyä, niin sitten seuraavan päivänä kaivettiin kuoppa vielä syvemmäksi. Niin se meni niin kuin aikamoisella rytinällä ja siinä jäi kaikki muut tulevaisuuden suunnitelmat sitten ihan taka-alalle, että tavallaan niin kuin paluu töihin esimerkiksi, olin äitiysvapaalla ollut ja hoitovapaalla, niin sitten selviskin, että en ole palaamassa ihan vähän aikaan ja tosiaan muutettiin lähes sairaalaan sit asumaan vanhalle lastenklinikalle silloin kokonaan. Sanotaan muutettiin, koska ei päästy pois kuin pieniksi ajoiksi kotiin ja tuntui, että se, että pääsi yhden kerran kotiin välissä, niin se oli jo ihme. Että se oli tosi lohdutonta se alkuvaihe. Eli tavallaan teillä kävi niin, että kun tuli ensimmäinen huoli, niin se oli aika kevyt huoli. Ja sitten parissa päivässä koko maailma meni aivan niin kuin toisen näköiseksi. Juuri näin, että tavallaan alussa ei ollut mitään huolta, että tämä silmälääkärin käynti oli semmoinen ihan rutiininomainen, että jos lapsella on tosiaan karsastusta, niin neuvolahoitaja oli sanonut vaan, että sitten kun ehditte, niin kannattaisi tarkistaa ja tilattiin lääkäriaika ja käytiin lomamatkalla siinä välissä, eikä ollut niin kuin mitään tavallaan huolta pitää siinä kiirettäkään sen lääkäriajan kanssa, että ei ollut mitään huolta lapsen terveydentilasta, lähinnä vaan, että onko näössä
niin kuin karsastustahan nyt lapsilla on, että se ei ollut oikeastaan mikään semmoinen huoli. Ja sitten pikkuhiljaa tosiaan, mitä enemmän saatiin tietää, niin sen enemmän se karmeus niin kuin paljastui. Ja sitten yhtäkkiä oltiinkin tuolla tosiaan 10-osastolla lastenklinikalla. Ja oli aika lohduton se hoitopolku, mitä lääkärit meille esitti tavallaan. Jotenkin siinä koko ajan vaan paljastui uusia karmeampia puolia. Ja sitten tietysti kun se hoidot lähti käyntiin ja lapsi alkoi menemään huonoon kuntoon ja samalla niin kuin, että joutui jättämään lapsen sairaalaan ihan normaalista perheenäidin kotielämästä ilman mitään huolia, niin sitten yhtäkkiä lapsi onkin ikään kuin viety sulta ja Kyllä. jätetty sairaalaan ja repästy rinnalta ja Joo. kaikki on niin kuin ihan toisinpäin kuin oli edellisellä viikolla. Kyllä. Mites Sami teillä? Joo, meillä tuli myös tämä silleen, että usein niin puun takaa, että ei mitään oireita niin siihen, että olisi voinut kuvitellakaan, että Felixillä olisi jotain vakavampaa, että alkoi koululääkärin lähetteestä labroihin, että mahtaako olla kilvirauhasessa vähän jotain, kun ne oli vähän kurkussa turvotusta. Ja Felixillä oli yskä viikonloppuna ja maanantaina sitten vaimo vei lääkäriin ja piti mua ajan tasalla hyvin soitolla sieltä ja sanoi, että kun nyt halutaan, että uuteen lastensairaalaan läheten, että lääkäri vaatii täällä, että kun ei ole nähnyt tällaista aikaisemmin, meitä ei ole yhtään, mistä on kyse, että meillä oli vain yskä ja luultiin, että on streptokokki. Ja meillä tämä tapahtui niin kuin tämä juttu siitä, kun me tultiin tohon aamupäivällä Lohjan sairaalassa, niin tultiin iltapäivällä tohon ja 5 meillä oli syöpädiagnoosi, lymfooma ja eihän me tajuttu sitä, että mikä se on. Aina mä muistan sen, kun hoitajat sanoivat, että nyt tässä tulee sitten vähän pidempi reissu ja esitteli meille taikaosastolla huonetta, että täällä on sitten pädit lapsille. Mä ajattelin, että okei, että no täällä nyt sitten ollaan ja toivutaan, kun en mä syövästä tiennyt mitään. Ja meillä sitten se rysähti seuraavana päivänä, että otetaan koepala kurkusta ja siitä meillä kävi silleen, että Felixillä pysähtyi sydän siinä leikkauksessa ja muistan hyvin elävästi vieläkin, kun istuimme siinä, kun sanottiin, että mahdollisesti voidaan joutua laittaa hengitysputki, kun on vähän arka paikka tuolla. Ja lääkäri kertoi meille, että jouduttiin laittaa hengitysputki. Ja samaan aikaan vaimolle soitti kirurgi. Ja mä kuulin hyvin puheen läpi, että joo, että soitan tässä, kun Felixillä oli tämä leikkaus. Ja vaimo, että joo, mitäs jutellaan justiinsa lääkärin kanssa. Sitten mä muistan aina ne sanat, niin te kuulitte sen, että siis tämä meni elvytykseen. Ja siinä vaiheessa mä en osaa kuvata sitä tunnetta, mutta tuli joku semmoinen musta ympärille, että elvytyksen, mitä. Ja sitten meille selvistää, että Felix on nyt sitten lopulta, että siirretään teho-osastolle. Ja se tuntemus siitä, kun sinne teholle meni, niin mä kuvailen, että jotenkin mä olin semmoisessa mustassa kuplassa, mistä mä näen läpi, mutta mä en saa ääntäni läpi ja mä en oikeastaan niin meinaa kuulla sinne mitään. Että mä leijun jossain ihme välitilassa varmaan, me oltiin 63 päivää teholla, Felix oli 3 viikkoa noin nukutettuna siitä. Ja mä en muista oikein näköjuttuja kauheasti, kun meillä oli vielä se tilanne, että meillä piti olla se tehohuoneen, piti olla ihan tosi pimeä, ettei Felix herää, kun Felix oli kytkettynä ECMO eli sydänkeuhkokoneeseen ja oli ulkoinen verenkierto sen koneen kautta. Ja että jos Felix herää, niin Felix ei selvi hengissä, että se ei kestä heräämistä. Ja se oli mä jauhoin sitä tosi pitkään päässä, niin miten voi olla, että ihminen kuolee, jos se herää? Miten on niin huonossa kunnossa? Mä haluaisin kysyä vielä Harrilta, että sä kerroit, että kun sä sait tietää, että lapsi sairastaa, niin maailma meni sillä tavalla ihan toisen malliseksi, että se oma psyykkinen vointi heikkeni. Sami kertoi tuossa, että tuntui, että oli jossain eristyksessä, että oli jotain mustaa eikä pystynyt oikein olla kosketuksissa. Miten sä, Elina, kuvailisit sitä sun omaa? Sä sanoit, että lapsi riistettiin rinnalta ja tuntui, että kaikki vietiin. Miten sä kuvailisit sitä sun omaa vointia sillä hetkellä? No ihan siinä alussa, niin eihän se oli just vähän samanlainen olo kuin mitä tässä kuvattiin aikaisemmin. Eli ei voinut uskoa todeksi ja nimenomaan semmoinen synkkyys ja mustuus ja kaikki se semmoinen epätodellinen siinä oli toki läsnä. Että ei voinut kuvitella, että onko tämä todellista.
kyllä siinä niin kuin jonkun aikaa kesti, että niin kuin elimistö alkaa tottumaan, että tämä on nyt ihan totta, mitä mä elän. Ja mä muistan, että siinä oli semmoisia niin kuin jopa surkuhupaisia juttuja siinä alussa, kun mä en oikein ymmärtänyt, että mä oon viemässä mun lasta syöpäosastolle sitä tervettä pientä vauvaa. Että mä muistan, että mä menin sinne vanhan lastenklinikan osastokympin käytävälle ja suoraan sinne kanslistille ojensin sen mun lapsen, että tässä on nyt tää, mä toin nyt tän. Niin. Että siinä oli jotenkin semmoinen outo, että mä niinku koin, että mun pitää viedä se pois mun luota. Kyllä. Oli vaan sanottu, että sitten se alkaa siellä ja sitten todennäköisesti se on siellä sairaalassa pitkään. Ja Kyllä. voi varustautua siihen, että lapsi ei tule vähän aikaa kotiin. Se oli jotenkin semmoinen ihan, että mä toimin jotenkin ihan hullusti. Että mä tein jotain semmoisia asioita, että mä en oikein ymmärrä itsekään, että miten mun mieli niin kuin ei pysynyt niin kuin sen matkan tasalla. Ja kyllä siinä se semmoinen niin kuin todellisuuden tajun katoaminen oli ehkä voimakkain ja sitten vähän myöhemmin tuli ehkä se semmoinen lohduttomuus. Ja sitten tietysti univaikeudet alkoi mulla heti melkein saman tien, että kun se lapsi joutui jättää sinne sairaalaan, niin eikä sinne saanut jäädä yöksi, niin kotiin vaan unilääkkeiden kanssa. Lääkäri antoi jotain sinisiä pillereitä matkaa, että otan tonne ja syön näin. Tuo aamulla takaisin. Onko sulla, Harri, ollut jotain sellaisia kokemuksia, että on unet mennyt tai muuten näkyykö muussa kuin siinä työnteossa? Joo, kyllä. Sellaista niin kuin unettomuutta oli yhden ajan oli semmoista, että en mä saanut niin kuin ikään kuin unen päästä kiinni. Ja kun vaimoni ja Elsa meni nukkumaan, niin mä tosi monena iltana jäin vaan istumaan siihen sohvalle, katselin TVtä, ei ollut uni. Ja sit sä huomaat yhtäkkiä, että kello voi ollakin jo 3 yöllä, sä oot vaan katsonut TVtä ja ei uneta. No sitten kuitenkin nukkumahan ja aamulla sitten taas herätään. Että en mä niinku sen unen puutteesta jotenkin, mä en muista, mä olisin kärsinyt, mutta ei vaan saanut nukuttua. Oli yksi jakso tällainen. Mitä te sanoisitte niille vanhemmille, jotka elää tota vaihetta nyt? Niin mitä olisi semmoista, mitä olette siitä omasta kokemuksesta oppinut, tai onko jotain semmoista, mitä voisi sanoa että heille, että he pärjää siinä tilanteessa? Joo, mä itse sanoisin näin, että totta kai nämä perinteiset, muistakaa nukkua, muistakaa syödä. Itse söimme ensimmäisen kerran 7 päivän jälkeen, tajusimme vaimon kanssa, että meillä on syöty mitään ja lähdettiin syömään. Mutta ehkä semmoinen, mitä kannattaa tehdä, niin kannattaisi joka ilta kyllä siihen loppujen lopuksi pystyyn, että mietti illalla, mitä mä olen tänään tehnyt. Olenko mä syönyt, olenko mä juonut, olenko mä nukkunut. Seuraavana aamuna toistaa sen ihan saman. Ja se muuttaa sanat, että tänään mä syön, tänään mä juon, tänään mä nukun. Kaikki ne tuntemukset, mitkä on, mutta kyllä se on niin kuin, ei kukaan pysty, mä en usko, että pystyy kuvailla sitä olotilaa, mikä se on, kun lapsi sairastuu siinä se alkuräjähdys, kun tulee. Ei sitä pysty sanoin kuvaamaan, vaan sitten kun sen kokee. Mä en tiedä oikeasti, olenko mä nukkunut ensimmäisen viikkoon, mä en edes muista. Ei mulla mitään mielikuvaa. Ja se, että mulla ei mitään muuta, mun elämässä oli vain se poika siellä teho-osaston sängyssä plus 3 lasta kotona. Mä en pystynyt ajattelemaan koko maailmasta mitään muuta. Ehkä just tämän matkan, kun meilläkin on vähän autolla ajoa sitten oli päivittäiset edestakaisin, kun ajettiin 120 kilometriä tossa, niin vaan se matka, että nyt mä lähdin, mä menen kotiin, mä olen kotona, vaimo jäi tänne sitten yöksi ja meni pojan luokse sitten heti aamusta ja mä tulin sinne. Mä ajattelin vaan se matka, kotona lapset on, niiden kanssa yritin elää normaalisti. En mä tiedä miten mä oon elänyt siellä, toivon mukaan ja nähtävästi ihan ok. Mutta mitään en muista siitä, mutta sen mä sanon, että kannattaa miettiä se aina aamulla ja illalla. Olenko syönyt, olenko juonut, olenko nukkunut. Joo, ja eli tämmöiset perusasiat niin kuin itsestä huolehtimisesta, että jaksaa sen läpi. Kyllä, ja se, että ei mieti sitä, että milloin nukkuu. Nukkuu silloin, kun nukuttaa. Se on mun mielestä se A ja O. Joo, ja mä kuulen tuossa myös semmoista niin kuin
tavallaan viestiä, että kun sä kuvailet tuota omaa olotilaa siinä, niin tavallaan, että jokaisella on oikeus myös reagoida. Juuri näin. Että se kuuluu siihen vaiheeseen, elämänvaiheeseen. Elina. Joo, ja mulla tuli sellainen ajatus tästä, että meillä oli sellainen tilanne tosiaan, kun tytär sairastui vielä uudemman kerran sitten teini-iässä, eli oltiin käyty tämä koko ruljanssi läpi jo silloin vauvaiässä, ja oli kaikkinensa kaikki mielenterveysongelmat, mitä siinä itselle tuli sitten jälkeenpäin, ja siinä tavallaan syövän aikana ja aktiivihoitojen aikana niin oli tietysti omanlaiset mielentilat, ja sen jälkeen kun siitä jossain kohtaa sitten kotiin päästiin ja kotiuduttiin ja lapsi alkoi kuntoutua, niin sitten tuli seuraava vaihe, eli se uupumusvaihe tai se semmoinen niin kuin jälkipotku. Että tavallaan sitten kun seuraavan kerran 10 vuoden päästä jouduttiin uudelleen sinne samaan tilanteeseen, niin sehän oli ihan erilainen tilanne siinä kohtaa, että kun tavallaan tiesi, mihin ruljanssiin joutuu, että tavallaan siinä kohtaa, kun sen oli jo kerran kokenut, niin oli helppo ajatella näin, että okei, nyt mä lähden tonne niin kuin mä lähtisin rintamalle, että nyt niitä voimia ja niitä kaikkia, mitä tässä ollaan kerätty, niin tarvitaan nyt. Ja ihan siitä ensimmäisestä päivästä asti, kun se diagnoosi varmistui, niin hain itselleni sairasloman ja hoidin mun työasiat kuntoon niin, että mä pääsen ottamaan vapaata lapsen kanssa, enkä edes yrittänyt, kun tiesin millaiseen rääkkiin siinä ihminen joutuu ja lapsi joutuu ja henkiseen ja fyysiseen puurtamiseen, varsinkin kun siinä kohtaa meillä oli myös 2 muuta lasta jo perheessä ja näin, niin tuli semmoinen niin kuin käytännönläheinen ajatus siinä, että kuinka tästä nyt mennään läpi ja kuinka tästä selvitään, että tuli niin kuin tavallaan semmoinen, että hoidin kaikki asiat kuntoon, kaikki taloudelliset asiat, että miten tästä mennään seuraava vuosi tai 2 ilman, että pystyy tekemään töitä. Järjestin sairaslomaa. Tiesin, etten edes yritä tehdä samaan aikaan töitä, että se on liian iso. Että tavallaan sen tiesi jo, mihin omat rajat riittää. Ja mitä sä ajattelet, että valitettavasti on myös muita vanhempia, jotka on tuossa samassa tilanteessa, että lapsi sairastuu uudestaan. Niin mitä sä ajattelet, että mikä olisi sellainen asia, jonka sä haluaisit heille sanoa? No, ehkä sellainen, että siinä kohtaa, kun elämä helpottaa sen syövän jälkeen, niin itse koin tosi tärkeäksi huolehtia itsestäni. Esimerkiksi ryhtyä kuntoilemaan uudelleen, koska sen syövän aikana kaikki omaan kuntoon, omaan ravitsemukseen, kaikkeen omasta itsestä huolehtimiseen, niin se oli jäänyt tosi vähäiselle, kun oli elänyt vaan sen lapsen tarpeiden vuoksi tai sen tarpeiden edestä. Ja ei ollut käynyt liikkumassa, niin sen jälkeen päätin, että nyt mä rupean säännöllisesti hoitamaan omaa kuntoa, että mä taas jaksan, jos mä joudun tohon. Ja sitten toinen asia tietysti niin kuin ihan fyysinen kunto, ravitsemus siinä välissä, että saa niin kuin asiat kuntoon, niin toinen asia oli sitten se, että oma niin kuin tavallaan semmoinen mielenterveydellinen kuntoutuminen, eli voimavarojen kasvattaminen myös henkisesti. Et voi ajatella, että jotain kauheata voi tapahtua vielä, mutta sitten pitää elää siinä välissä, jotta voidaan miettiä, että olemme eläneet niitä hyviä hetkiä siinä välissä. Eli tavallaan siinä hyvissä hetkissä, kun lapsi ei ole siinä kaikista vaikeimmassa tilanteessa ja jaksaa jo tehdä asioita, niin sitten vaan niin kuin pitää elää. Se on mun mielestä myös tosi tärkeää, että ne hetket, kun ei olla niissä vakavissa vaikeuksissa ja kaikkein väsyneimmissä ajoissa tai kaikkein kurimmissa hetkissä, niin sen jälkeen, kun vaan pystyy ja kynnelle kykenee, niin matkoille harrastamaan, tekemään, toteuttamaan kaikkea mahdollista, eikä murehtia vielä etukäteen sitä seuraavaa mahdollista uudelleen tulemista tai uudelleen joutumista sinne. Se kuulostaa vähän niin kuin siltä, että pitää uskaltaa tarttua siihen hetkeen ja nimenomaan niihin hyviin hetkiin, joita on tarjolla. Juuri näin. Että tavallaan ne hyvät kokemukset, mahtavat, käytiin ulkomaan matkoilla siinä välissä ja toteutettiin tyttären kanssa kaiken näköisiä hulluja ideoita, mitä hän niin kuin siinä esimerkiksi halusi lähteä voimistelumatkalle Itävaltaan tai päätettiin, että lähdetään tekemään lumilauta-elokuvaa, vaikka tyttärellä on tosiaan näkövamma, niin päätettiin, että kun hän nyt halusi, niin miksei, kun oli tämmöinen mahdollisuus, niin lähdettiin
kaikkiin projekteihin. Että tavallaan vaan sen takia, että nämä ei ehkä ole mahdollisia enää vuoden päästä tai 2 vuoden päästä. Kyllä. Miten Harri sulla, jos nyt tulisi vastaan tuolla taikaosastolla semmoinen isä tai äiti, joka on siinä alkuvaiheen tilanteessa tai toista sairastumista tai lapsen syöpä uusiutuu, niin mitä sä ajattelet, että mikä olisi semmoinen, että haluaisi antaa sille toiselle, että pidä tästä kiinni? Niin kuin äsken oli puhetta sitä normaali arjen pyörittämistä, että kai musta ainakin tuntuu, että se tavallinen arki kun pyörii, niin ei siihen hetkeen paljon muuta sitten enää sovikaan ja tarvii. Niin sä tarkoitat sitä, että arki on se, joka kannattelee eteenpäin. No musta tuntuu niin kuin siltä, että kun ne normaali niin kuin rutiinit ja nämä vain pysyy, niin niilläkin on pääsyä pitkälle. Kyllä. Joo. Teillä on ollut erilaisia kokemuksia siitä, että osa on elänyt siinä vaiheessa tätä elämää, että on ollut uusi lastensairaala ja siellä on pystynyt yöpymään. Ja sitten Elinalla on ollut myös se vaihe, että oli se vanha sairaala ja sieltähän ohjattiin vanhemmat yöksi aina pois. Kyllä. Vähän erilainen kokemus silloin, kun on pieni lapsi ja joku sanoo, että nyt ei voikaan täällä olla. Joo, se oli kyllä todellakin, että on näissä eroa vanhassa ja uudessa. Että uudessahan toi tilat on ihan toista luokkaa kuin mitä ne oli silloin aikana. Ja sitten tavallaan tosiaan oli tämä ongelma, tai äidille se oli iso ongelma, että joutui jättämään pienen vauvan osastolle ja joutui lähtemään kotiin yöksi. Ja koska meillä oli 2 kantasolusiirtoa ja sitten meillä oli tosiaan sädehoitojakso välissä ja oli pitkät sytostaattikuurit siellä hoidon alkuvaiheessa. Meillä oli aika pitkiä sairaalassa olojaksoja ja lapsi oli tosi huonossa kunnossa. Niin tosiaan tästä kun puhuttiin itsessään jaksamisesta ja siitä itsestä huolehtimisesta, niin tälleen jälkeenpäin ajateltuna, että jos mä olisin ne 10 kuukautta asunut siellä sen vauvan sängyn äärellä, niin musta ei olisi ollut mitään jäljellä, että tavallaan siitä oli ehkä jaksamisen kannalta hyötyä, että se äiti laitettiin sinne kotiin toipumaan edes muutamaksi tunniksi yössä, että sen pienen vauvan kanssa se oli vielä sitä, että se ei olisi kuitenkaan se yö ollut rauhallinen, että mä en olisi varmaan nukkunutkaan. Mutta toisaalta silloin tilat oli niin pienet, että ei siellä ollut mahdollistakaan varmaan, kun oli infektioriskisiä lapsia, niin ei olisi ollut mahdollista aikuisia majoittaa, vaikka olisi ollut mikä tilanne. Kyllä. Ja se on varmaan sellainen niin kuin henkilökohtainen, että tässäkään ei ole oikeaa eikä väärää tapaa. Että jotkut vanhemmat hyötyy siitä, että on yön pois ja saa nukuttua. Jotkut hyötyy siitä, että saa olla koko ajan läsnä. Ja ehkä nyt lopuksi kysyisinkin teiltä sitä, että miten te koitte sen, että kun ei voinut koko ajan olla lapsen kanssa läsnä ja lapsi sairasti, niin miltä se tuntuu? Kyllähän se tietysti todella pahalta tuntuu, koska silloin kun Elsa sairastui ekan kerran, niin silloin korona oli niin kuin täällä meillä niin kuin pahimmillaan. Että silloin me mentiin osastolle ekan kerran, niin me saatiin vielä molemmat vanhemmat meidän mukana. Mutta sitten kun seuraavana päivänä mä tulin niin kuin sinne katsomaan, niin me ei saatu olla enää yhtä aikaa siellä huoneessa, vaan meidän piti tehdä sitten kahvilasvaihto. Vaimo tuli kahvilaan ja minä menin siitä sitten Elsan kanssa illaksi. Ja sitten kun ei siellä saanut 2 olla, niin minä lähdin sitten kotia sitten 9-10 aikana ja sitten vaimo tuli sitten kahvilasta sitten pitämään omaa tuuriansa sinne. Niin kyllä se tuntuu pahalta sitten, kun sä lähdet sitten yksin kotia sitten siitä nukkumaan, että on se. On huoli lapsesta ja sitten on vähän varmasti huoli myös puolisosta, että miten se jaksaa. Ja... On vähän semmoinen avuton olo. Toki Elsa oli semmoinen, se ei mitenkään oireillut, eli hän löysi silloin itse kaulasta sen imusolmukkeen. Ei ollut mitään oireita, ei kuumetta eikä mitään kipuja, mutta sitä vaan ruvettiin tutkimaan, että se patti ei vaan katoa sieltä, päinvastoin se vaan kasvaa.
Ja toisella kertaa sama juttu, ei mitään oireita, se löytyy sitten kontrollikuvissa. Löytyy toisen kerran. Mutta sitten se avuttomuus tavallaan, että sä et oikein voi tehdä mitään tässä, mutta kun menet vaan kotiin ja odotat ja toivot, että kaikki menee niin kuin lääkkeet tehoaa ja niin kuin tästä parannutaan. Kyllä. Mites Sami teillä? Joo, meillä oli kanssa se ihan alkuun, niin siinä kauan mennyt, kun rupesi tulemaan nämä koronarajoitukset. Ja meillähän niin kun, tietysti se ensimmäinen 63 vuorokautta teholla, niin se oli erilaista, että sinne ei voinut kumpikaan jäädä. Että oltiin täällä 10 lasten asuntolassa vuorotellen ja toinen oli kotona. Ja me väsytettiin itsemme loppuun sillä, kun meillä kuitenkin tunti kesti tänne ajaa autolle, niin me vaihdettiin joka päivä vuoroa. Kunnes me tajuttiin jossain kohtaa, että hei, mä oon 3 päivää, tuu sä sit 3 päiväksi, mikä helpotti mielettömästi. Mutta toi epätoivo ja toi tavallaan, että jotenkin mulla oli semmoinen tunne, kun mä olin täällä Felixin luona yötä päivää, niin oli sellainen, että mä tietyllä lailla olin tilanteen siinä vaiheessa sitten, kun oltiin tuolla taikaosastolla, että mä olin niin paljon kuin pystyn olemaan, niin tilanteen herra. Eli mä tiesin, missä mennään. Mä sain lääkäriltä kysyttyä, hoitajilta kysyttyä asiat. Mutta kun mä hyppäsin autoon, meidän perhe-elämä oli sen, että me vedettiin läpsystä tuossa tiellä vaihdot ja auto oli käynnissä ja toinen lähti kotiin ja toinen lähti taikaosastolle. Ja niin mä tuossa matkalla jo soitin 2-3 kertaa. Miten siellä menee? Sitten oli meilläkin oli aika vaikea se alku, meillä oli yli 9 kuukautta se ensimmäinen sairaalareissu, niin tavallaan niin, että kun niin ei täällä ole vartissa muuttunut tilanne mihinkään. Mutta sitten kun oli kotona, niin mun oli koko ajan saatava tietää, miten se menee. Niin hirveä se ahdistus oli siitä, että mä en tiedä, kun muutenkin se on täys mysteeri joku syöpä. Kyllä. Ei sitä tiedä, kun se käyttäytyy miten tahansa. Et se ei ole kipsattava ranne, mikä paranee 3 viikon päästä. Niin tavallaan se epäsi tietoisuus koko ajan. Ja sitten yritti nukkua kotona paremmalla ja huonommalla menestyksellä, mutta tietysti sitten kun ollaan 5 vuotta oltu sairaalassa, niin kun meni kotiin, niin sehän putosi saman tien sänkyyn ja nukahti, että oli jo niin väsynyt. Mutta niin, se epätietoisuus silloin, kun ei ole siinä vierellä, vaikka tietää, että se oma puoliso siinä on täysin yhtä hyvä ja pätevä siinä lapsen vierellä kuin minäkin, mutta se ei riittänyt. Kyllä. Haluatko vielä Elina kertoa oman kokemuksen? Tästä sairaalassa yöpymisestä. Niin, tai siis niin kuin se, että miltä se tuntuu se, että kun ei aina voi olla sen lapsen läsnä. No todellakin siis, sehän on äidille todella vaikeeta. Äidin pitäisi olla se, joka musta tuntuu, että meillä tyttärellä toi diagnoosilista, se kirjakin on jo niin iso, se kansio, mikä kertoo meidän lapsen erilaisista ongelmista, niin musta tuntuu, että kukaan muu ei ole niin hyvin kärryilläkään niistä asioista kuin minä siellä sairaalassa. Että tavallaan niin kuin joskus kun jouduttiin jollekin väärälle osastolle, että tässä alkoi tämän toisen syövän aikana alkoi jo luottaa siihen, että henkilökuntakin pysyy ajan tasalla ja taikaosasto on loistavaa työtä tekee ja lääkärit tietää tämän tapauksen ja osaa asiansa, mutta silloin ensimmäisellä syövällä niin minulla oli todella vaikea luottaa siihen, että ne kaikki lääkkeet muistetaan antaa ja kaikki asiat muistetaan tehdä ja puhdistaa ja hoitaa. Eli mä olin semmoinen niin kuin ylivalvoja siellä koko ajan. Mulla oli todella vaikea luottaa ja mä epäilin kaikkea, mitä ne teki mun lapselle. Mutta tällä toisella kokemuksella 10 vuotta myöhemmin, niin kun on sairaalassa eletty enemmän ja vähemmän tässä välissäkin, niin on alkanut niin kuin luottaa, että nämä lääkärit osaa täällä nämä asiansa. Ja olin jo kerran pelastanut, että mun lapsen hengen niin alkoi olla ihan niin kuin sillä lailla luottavainen, että mun ei tarvinnut valvoa joka ikistä letkua ja ainetta ja muistaa ulkoa kaikkea, mitä siihen lapseen laitetaan. Mutta sitten semmoinen huoli tuli aina, että jos olikin vaikka kesäaika tuolla sairaalassa ja jouduttiin jollekin muulle osastolle ja siellä olikin sitten enemmän vieraampia hoitajia, jotka ei ollut ihan ajan tasalla tai vaikka hoitajat ovat totta kai ajan tasalla, mutta heidän piti aina tarkistaa monen mutkan kautta, niin sitten tuntuu, että olisi itse pitänyt olla. Usein olikin kysymys infektioista tai jostain asioista, missä on vähän kiire, niin tavallaan aikaa tarkistamiseen ei välttämättä ole ja itse on niin kuin ajan tasalla, niin se oli jotenkin semmoinen
semmoinen, missä huomasi, että haluaa aina olla sairaalassa mukana. Ja sitten taas lapsen isä ei välttämättä ollut ihan niin kärryillä kaikista asioista, että oli aina itse siellä puhelimessa takapäivystäjänä ikään kuin lapsen asioissa. Sitten toinen huoli on, sit, kun on sairaalassa, niin ne toiset lapset siellä kotona. Että kyllä se koko ajan kuormitti se, että ei ole läsnä jossain päässä. Joo. Kiitos paljon tästä keskustelusta. Oli mielenkiintoista kuulla teidän näkemyksiä siitä ajasta ja mä ajattelen, että se on niille vanhemmille, jotka kuuntelee tätä podcastia, niin tosi tärkeää kuulla niitä teidän kokemuksia ja näkemyksiä. Kiitos. Kiitos. Kiitos.